Morjesta! Mä oon Mikko Rajala Ourexilta. Tänään tutustutaan meidän uuteen raitisilmamaskiin, mikä on tarkoitettu erityisesti hitsaukseen, hiontaa ja leikkaukseen, esimerkiksi plasmaleikkaus. Jos sulla on ollut ajatuksissa hankkia tällainen raitisilmamaski, niin nyt siihen on oiva mahdollisuus. Maski on nimeltään Airflow Safe V4 Pro-malli. Käydään vähän näitä maskin toimintoja läpitte, eli ensinnäkin meiltä löytyy maskin sivuis on lasit, joka mahdollistaa sen, että tässä on hyvä laaja näkökenttä silloin, kun meillä ei ole pimennys käytössä. Tästä löytyy 3 eri moodia, on hitsaukseen, hiontaan ja katkaisuun tai leikkaamiseen. Ja kaikista näistä moodeista pystytään säätämään sekä herkkyyttä, milloin maski pimenee. Sen lisäksi pystytään säätämään sitä pimennyksen tasoa ja sen lisäksi siitä, kuinka kauan maski pysyy pimeänä sen jälkeen, kun prosessi lopetetaan. Maskin ulkoreunalta meiltä löytyy hiontapainike, millä voi kätevästi siirtää maskia poistamatta kasvoilta suoraan hitsauksesta hiontatilaa. Maskissa on hyvät säädöt erikokoisille päille, niin korkeussäädöt, kiristykset kuin muutkin tarvittavat säädöt. Puhallinyksikkö toimitetaan kätevällä vyöllä, johon on myös henkselilenkit, eli se on helppo ja mukava käyttää. Puhaltimessa on 3 eri tehoasetusta, 170, 190 tai 210 litraa minuutissa ilmamäärälle. Samalla täältä näytöstä nähdään, että kuinka kauan puhallinyksikköä on käytetty, mikä on akun varaustilanne ja mikä on suodattimen tilanne. Tässä laitteessahan on Papre-luokan suodatin. Laitteen suodattimen vaihto onnistuu helposti avattavan painikkeen takaa ja poistamalla suodatin ja korvaamalla uudella. Tästä puhallinyksiköstä löytyy akku, joka on sijoitettu puhallinyksikön alaosaan. Akku ladataan mukana tulevalla verkkovirtakaapelilla. Maskista löytyy patterit, jotka säätelee tätä pimennystoimintoa siinä. Jos sulla on ollut raitisilmamaski ajatuksista tai tarpeena, niin nyt soittoo meille päin.